Nilsiän musiikki- ja tanssileiri. Vlogi. Ai. Hei! Ja tervetuloa seuraamaan viimeisintä päivää Nilsiän leirillä. Ja tää on niin ikävä aina kun tää leiri loppuu, koska on kamalaa sanoa moi moi, nähdään ensi vuonna. Tänään on konsertti ja matinea, johon mä oon juuri rientämässä, koska mä esiinnyn siellä. Ensimmäiseksi kuullaan tämmönen hitaampi kappale Jonon lintu, jonka esittää bändin nimeltä Ilki Molki. Hyvää iltaa kaikille minunkin puolesta. Me ollaan siis Ilki Molki. Se tarkoittaa Rauman murteella olla Ilkosen alasti. Meillä on nyt ihan vaatteet päällä. Täällä nyt ensimmäistä kertaa työssäoppijana ja voi kyllä olla aika varma, että tuun myöskin ensi vuonna, että on ollut kyllä aivan mahtava leiri, että antakaa aplodit kaikille. Tää ehkä kuvastaa eniten sitä, mitä niin kuin nuoret muusikon alut vois niin kuin tästä leiristä ottaa käteen, että muusikon tai musiikin tekeminen pitää olla hauskaa. Tää on todellakin sitä. Mutta joo, eiköhän lähde. Hyvää iltaa Nilsiä. Mitä kuuluu? Eilen oli päätöskonsertti Vol 1 ja tänään on päätöskonsertti Vol 2 ja nyt mä pyydän meidän Heikki miksaajaa laittamaan Vol 3 päälle. Nyt on niin kova meno tulossa. Kädet ilmaan! I have you making a fool out of yourself on the dance floor. Party down with Mika and Gandalf. Doing party till the kid. Trace the club and she